ainoassa kurakossa koko pihan aina. Siinäkään ei ole enää edes kuulla. Tervetuloa vuonna. Ottaako se mitä? En. Kerkesit tähän tuossa vähän edellä. Joo. Vähän edellä. Sun tehtävä on kävellä ohjastaan, seistä tolppana, olla hiljaa ja silloin kun saa kehua, niin kaikki. Voidaan ihan tietää, että sanon nyt eikä niin alla, että kaikki mitä täällä on aina ollut. Me liikutaan koiraan kaikin tavoin ja sä voit katsoa videota jälkeen. Mitä pitää koira? 3 päättää 4. No tämä antaa niinku periksi kyllä kaikessa, mutta sitten taas ajattelee niinku vaikka, että tämä vahti tulee. Sitten niinku toinen hyvä kun ei tuule. Saattaa kuulla jopa joku äänet. Hakilit ja pelastuskoira tai hankojen jälkeen. Joko sitten on päässyt tähän maailmaan. Maalla omasta talossa, kerrostalossa. Joo. Taajamassa. On hullauta. On. Se on ollut mistä se oli pelastusapua suoraan. Ja onko leikki? No se on aika huono leikkimää. Ja on se niinku leikki periaatteessa, mutta ei se kauheasti tykkää siitä, että se on enemmän niinku naavilapalta. Aika näistä olla löysä, mutta kokeillaan sen. Siellä pitäisi tuoda niin puukko. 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 Kaikkein nimisiä niin antaa tuossa. Ei mitään pyörättävää vaikka mistä. Pallo se on niinku millä se leikki sillä. Se on vetonut. Joo, vetonut juttu. Pistäpäs toi panta. Mä katsoin sitä, että se seuraava on juttu. On aika monta vuotta tällä kentällä pyörinyt, tasan 1 kertaa on ollut silloin, että panta on ollut liiaskin. Meillä on nahkapaska mukana. Jos sinne sormet menee, niin kyllä se happeaa. Se on. Sehän se on yleensä, mutta joka päästä hapsaa. Se on helpompi koiralle, jos se pysyy siinä pannassa, kun se, että se saa vedettyä sen päästä. Jos sattuu tulemaan tilanne. Sitten voit perustaa. Siinä pidät linnan päästä kiinni. Pidät linnan päästä kiinni ja katsotaan mitä Puukko sanoo meidän pikku kettiin. Joka on lenkissä kiinni ja pidetään kunnolla kiinni. Niinkö? Ihan kun oli tyttö. Otapa huono leikki. Ei tossa. Mitä? Tämmönen pitää paremmin. Eikö? Puukko! Eikä oo yhtään paremmin. Pelkko itse. Puukko. Mulla on kyllä omakin tästä. Sieltä. Ai et, mä otan se oma. No kokeilla. En mä tiedä, onko se yhtään sen parempi. Mä oon kunnon leikin lopettu. Ja vaan hihottiin sitä tavalla. Niitä vastaava Puukko. Sä oot hidas. Oot sä hidas? Puukko.
eiköhän oo. Otti se lelusta. Se on näin. Ja se ei tykännyt leikkiä. Sekään ei tykännyt leikkiä mukaan. Niin. Tänään on... Pitäisikö tästä vetää jotain juoksupäätöksiä? Niin on, mutta ehkä joku... Näin leikität koiraa. Tai näin leikität vierasta koiraa. Tuu tänne myös. Tähän kohtaan se... Tunnet, että oot käynyt sen jo. Mä en oo käynyt sitä näin leikität vierasta koiraa. Okei. Kato tonne kelkkaa kohden. Kelkka tulee tuolta. Voit se pysähtyä tähän sun vierelle. Ja me katsotaan koiraa. Voit kattoo videolta mitä se teki. Eli sä vaan seuraat kelkkaa. Ja jos koira pyörii sun ympärille, niin sä vaan pyörittelet hipnaa edestä. Ota askel eteenpäin. Kiinny ite silleen, että rintama suunta kohti kelkkaa ja ihan varpaat siihen kelkkaan kiinni. Kelkan takaa tällä samaa asentoa varpaat ihan kiinni. Jos mä hihnasin, ettei se kaadaan. Nyt voit mennä kyykkyyn siihen ja voitte yhdessä tutkia koiran kanssa sitä kelkkaa. No, voit silittää silleen pitkillä vedoilla sitä koiran selästä, että se vähän rentoutuu. Noin on tosi. Sitten voit tulla tänne toiselle puolelle, katsoa täältä toiselta puoleltakin sen. Ota vaikka siitä vähän hihaa. Noin, hienosti. Tällainen takki vaan. Ei ollut mitään muuta. Ei ollut mitään muuta. Niin. Luulit sä, että siinä oli jotain? Ei ollut mitään. Sitten voit kävellä tonne, mistä kelkka tuli. Joo. Ja siitä käännyt ympäri. Ja kävelet takaisin ja kävelet itse ihan tosta kelkan vierestä
Ja pitkällä hihnalla koira saa mennä ihan mistä haluaa. Jos koira haistaa kelkkaa, niin voit kehua sitä. Jatketaan. Lähdet kävelemään tuota auton perään kohden. Ja kun tuomari tulee esiin, niin sitten pidät niin kauan, kun taas sulla koiraa esiin. Siitä sitten, jos lähdet kävelemään tonne ja puhut tuolla. Annaanko mä tän hinnan? No se pyytää sulta sitten koko koiran päivineen. Annan tämän sille vai päästä vaan maalle. Annat koiran sitten, et pidä kiinni niin kauan, kun se sanoo mulle, että annan sulle koiran sitten yli. Ja lähdet kävelemään ja pysähdy, kun tuomari tulee esiin ja pidät kiinni. Körssi! Niin, se on pikkusen vaikeeta silloin. Einoako vähän jälkipöhtöä? Vähän on kyllä sen ulos. Vähän jää jälkipöhtöä. Kun mä lahjun kun raputsamaan takas. Olisiko semmoinen? Sä silmät vuotaa, kun sä huudat tullaan aamulla. Niin rupee silmät vuotaa, kun tullaan huudaa. Se niin tekee. Niin tekee. Tuleeko se ihan kutsumaan? Tule. Kutsu vaan. Olka. Ei no. Eikä semmoista.